Petri, jos olisit kala, niin mikä kala olisit? Ahven. Minä rakastan kaikkia, viilata linssiä ja sahata omaa oksaa. Jos vaan uusi päivä koittaa yli huomenna niin kaukana, et saatan breikkaa selvän puolelta easy. Niin kuin sunnuntai-aamut nuo, jos ne sellaisena itelleen suo. Ja yhä innolla hakeudun töihin, mutten oikeisiin töihin. Parasta kamaa kun saa asiat tehtyä. Siinä perkeleiden pakkokeinot ehtyvät. Prikuleeni tulessa et sytytä vettä. Ja kun joka kerta kysytään, että kaikki hyvin on se mihin voi vaikuttaa. Muisti pääsee haihtumaan, ratakiskon taivuttaa. Pakko dikkaa elämää jota elän. Miinuksen puolelta pysty plussaksi vetää ja se on all good.